Satu Tuomisto, olit hetki sitten tuossa F1-veneiden maailmanmestari Sami Seliön kyydissä. Miltä se tuntui? Ihan hienolta tuntui. Siis sanotaanko, että mä oon aina sanonut, että mä tykkään vauhdista ja minä sanoin, että kyllä mä nyt tiedän, mitä oikeasti vauhtia meininki on. Että nyt sai kyllä sellaiset kyydit, ettei tule unohtaa ikinä. Ootko aikaisemmin ollut jonkin vastaavan moottoriajoneuvon kyydissä? No, ralliautoja on tullut kierrettyä ja totta kai jotakin moottoripyöriä, mutta eihän niitä voi verrata kuuna päivänäkään samaan. Toi on semmonen... No, kyllä se hiljaiseksi veti, että ei siellä varmaan mun piti pyytää tuolta kuskilta anteeksi, että menikään sillä kuulla, kun mä kiljuin koko kato rinksan ees taas tuolta noin. Että ihanaa, vauhti. Lähtisitkö uudestaan? Ihan, kuule, vaikka, sanotaanko näitä, en ihan hirveän montaa kertaa pitäisi putkeen mutta sillä että jos on pikkusen hengähtää ja levätä välissä, niin ei mitään, totta kai. Niin, eli niille ihmisille, jotka ajattelee, että moottoriurheilu ei ole oikeasti urheilua, niin onko sulla heille terveisiä? No siis, tervetuloa kokeilemaan. Ei tarvitse edes kokeilla, että voi katsoa tuosta laiturilta ja seurata tuon veneen kulkua, niin kyllä siinä sitten romuttuu nekin uskomukset, että on se parasta urheilua. F1-vene oli kyllä sellainen kokemus, että menisin uudestaan vaikka saman tien. Että oli ihan mieletön. Mua pelotti, että siinä vaiheessa kun alkoi kertoa, että jos tää kääntyy tää vene, niin sun pitää vetää tästä lukosta oikealle tai vasemmalle. Mä sanoin, että no varmaan mä siinä vaiheessa muistan enää mikä oikein tai vasen, jos mä saan merenpohjasta noin, mutta me sovittiin sitten kyllä tuon Seliön kanssa. Mä sanoin, että eihän me käännytä, ei me käännytä. Mä sanoin, että hyvä, mutta että ihan siis todella huikea kokemus. Ihan mahtava. Hyvä. Sä et ole siis aikaisemmin ollut missään, et ole hypännyt penssiitä, etkä ole ollut tehnyt mitään vastaavaa hurjaa. En oikein, siis ei tule niinku mitään sellaista itselle mieleen. Varmaan siis jotain nyt sit on jotain vitsi purjeliitoa tai jotain tällaista tehnyt, mutta ei se ole niinku tommoista vauhtia. Et kyllä mä niinku, toi oli ihan huikea toi vauhti. Et mä dikkaan vauhdista, niin jos on joku joskus kutsunut formula-auton kyytiin, mä menen heti. Sinne vaan vetämään, kato heti toivetta. Ja hei, mikä se olisi seuraava semmoinen, mitä sä ehkä haluaisit? Onko sulla jotain unelmaa, että sä haluaisit esimerkiksi hypätä penssiin joskus tai joku tällainen? En mä välttämättä penssiitä haluaisi hypätä. Et nyt mä oon itse asiassa kosiskeltu tuossa laskuvarjoon, mutta kun se jää oikein aikataulut aina myöten, niin mutta kyllä mä oon vähän semmoinen yllytyshullu, että kyllä mä kaikkea älytöntä menen tekemään, että juoksen puolikkaat maratoon ja sitten menen vauhdin kyytiin. Että kyllä mä, jos tulee joku ralliauto tai F-auto kutsu, niin kyllä mä menen saman tien. Okay. Nyt olit päässyt F1-veneen kyytiin, niin miltä se tuntuu? Aika hurjaa menoa kyllä. En olisi kyllä kuvitellut, että se tuntuu noin tiukalta. Varsinkin käännökset, kun se ei luista yhtään, niin aika tunks tulee kyllä. Sun meni jo niskatkin. Niin meni joo, kyllä mulla on arve täällä joku kummallakin puolella. Sä et ole treenannut tarpeeksi. No sekin pitää paikkaansa. Mikä on hurjin kokemus, mitä sä oot aikaisemmin tehnyt? Nyt mä en kuulu. Mikä on hurjin kokemus, mitä sä oot aikaisemmin tehnyt? Tää on kyllä yksi kovimpia juttuja, mitä mä oon tehnyt, mutta sitten kyllä pitää sanoa, että ralliauton Juha Kankkusen kyllä se oli aika tiukkaa ollut. Hän oli Australiasta, me oltiin kerran samaan aikaan, siellä oli rallit ja pääsin hänen kyytiinsä. Kyllä nämä on niistä kovimmista päästä. Okei. Mitäs vielä haluat jatkossa tehdä? Meinaatko hypätä penssiin tai laskuvarjoon tai jotain muuta? En mä usko, että mä tuun niitä koskaan tekemään, mutta Formula 1 auton kyytiin sitten seuraavaksi.